Hei helluntalaiset, mä pöllin tuolta netistä tommosen yhden Jehovan todistajien propagandavideon. Se on sen niin heidän ylimmän hallintoporukkansa yhden jäsenen puhetta noista luopioista, siis englanniksi apostate, miten se lausutaankaan tuossa videolla, en jaksa tekstittää, niin varmaan kaikki muut sanat ymmärrätte sitä, mutta apostate on luopio ja semmoista on ikäviä ihmisiä, jotka käyttää kaikki mahdollisuudet, että voivat myrkyttää Jehovan organisaatiota. Ja pitääkö tutkia heidän sanomaansa ja miettiä, mikä siinä on valheellista, vai pistää vaan sormet korviin, että välttyisi tämmöisiltä ikäviltä valheilta. Katsotaan, mitä mieltä Steffe Setä on asiasta. That as is true in all fights, in our fight, we have enemies. For one thing, we must reject apostate lies and the false stories of other opposers, which are designed to sow doubt and weaken faith. Satan is very skilled at using innuendo, half-truths, and lies. So it's not surprising that the news media, which is often manipulated by apostates, clergymen, and other opposers, likewise often employs innuendo, half-truths, and lies against Jehovah's organization. Joo, että käyttää niin kuin mediassakin kaikki mahdolliset keinot, että saisi salaa kerrottu ihmisille kaikkia myrkyllisiä luopioideoita. Ja siis semmoista ihmistä, joita he muuten karttaa, se on se pointti, että he ei saa olla tekemisissä uskosta luopuneiden kanssa missään tekemisissä, niin kielletään kuuntelemasta heidän mielipiteitänsä, koska ne vois tietysti kaataa sen koko uskon, koska sitten huomaisit, että tässä ei välttämättä ole aina niin järkeä. Ja seuraava klippi katsotaan vielä, niin siinä tosiaan, että jos nämä pahat luopiot tulisi ovelle koputtamaan ja kertomaan luopioajatuksiansa, niin totta kai sinä, hyvä katsoja, heittäisit ne sieltä ovelta mäkeen ja äkkiä. Mun mielestä siis kannattaisi ottaa ne ihmiset sisälle ja kuunnella niiden luopioideat ja miettiä, että tässä on tämä ja tämä ja tämä ja tämä ongelma ja järjestelmämme on tämä, tämä ja tämä ratkaisu. Ja sitten niin kuin usko vahvistuisi, mutta tietenkään niin kuin he ei niin tee, koska siinä sitten lopulta paljastuisi, että koko se touhu on ihan huuhaata ja se pysyy kasassa vaan sillä, että kritiikiltä suljetaan korvat. Niin joo, semmoisella toi Steffe tuossa jatkaa vielä. But now, talking just a little bit more about apostates, what if an apostate knocked at your front door and said, I'd like to come into your home, I'd like to sit down with you, and I'd like to teach you some apostate ideas. Why, you would immediately get rid of him, wouldn't you? You would send him down the highway. But now think of this. What if that same apostate tries to come into your home by means of the television or computer? Well, hopefully, we reject him just as decisively. Joo, ja ne ei tule pelkästään niin kuin ovelle koputtamaan, vaan myös niin kuin luikertelevat elämiimme sitten, inhoittavat luopiot niin tuolta netin ja minkäliä telkkarin välityksillä, että jos näet luopion TV:ssä, niin äkkiä vaihda kanava. Niin eikö vaan, että te helluntalaiset niin kuin näette, kun te katsotte järjestön tai siis niin kuin oman porukkanne ulkopuolelle, te näette, että tuossa ei ole järkeä. Mutta siis toihan on juuri se tapa, millä helluntalaisuudessa suhtaudutaan teologiaan, vaikka tuolla seuraavalla klipillä, joka on ehkä vähän ympäripyöreämpi kuin toi noi äskeiset, puhuu niin kuin hyvin tarkkaan, että tämä asia vaatii tämän reaktion, mutta kuunnelkaa toi seuraava klippi, mitä mieltä olette siitä. Ja sen takia minun viestini onkin tänä päivänä takaisin helluntaihin. Helluntain tuli syttymään uudelleen meidän keskellämme, meidän sydämissämme niin, että sieltä tulee jotakin, mikä Jumalan pyhä henki antaa meille. Tuli syttymään uudelleen. Eräs henkilö on sanonut minusta hyvin vaikuttavat sanat. Kun tänä päivänä niin paljon ylläpidetään teologiaa, ja kyllä se osaltaan hyvä on, mutta hän on sanonut näin. Paraskaan teologia ilman helluntain tulta ei voi tehdä sitä tehtävää, mihin meidät on kutsuttu. Siitä tulee vain pelkkää opetusta, ellei Jumalan tuli saa ottaa siitä kiinni.
niin tämmöinen niin kuin on jotenkin semmoinen vähän niin kuin ajatus tavallaan siitä, että on joku toinen niin kuin kuollut teologia ja kuollut lainkirjain. Nämä on siis hyvin semmoisia häilyviä käsitteitä. Siitä on niin kuin helppo se lahkoreaktio sitten vetää, että väistetään ajattelemasta, että mitä tämä puhe nyt ihan oikeasti tarkoittaa. Mutta siis tuommoinen narratiivi toistuu kerta toisensa jälkeen, että on olemassa jotain niin kuin hengen henkeyttämää teologiaa ja jotain kuollutta höpinää ja pelkkää opetusta. Niin siis käytännössä, että jos helluntalaisuus ei tykkää jostain konseptista, niin se on vaan kuollutta kirjainta ja tyhjää opetusta. Ja jos joku sopii siihen omaan hihulointiin, niin se on sitten pyhän hengen tuleen voitelemaan ja mitä lie. Siis raamatullisen kuuloisia käsitteitä, jotka mun mielestä ei mitenkään ole raamatullisia. Jos mitään pyhän hengen tuli, niin ehkä joku näkyvä tuli ilmiö siis ensimmäisenä helluntaina, mutta ei kai se mitenkään siihen liity, että millaista opetusta tämän päivän ihminen saa ottaa vastaan. Siis kyllä normaalisti varmaan ihminen pystyy kuulemaan tyhmiä ideoita ja sitten päättämään, että ne on tyhmiä. Mutta sekä Jehovan todistajuuteen että helluntalaisuuteen kuuluu vähän niin kuin tuommoinen, että blokataan sitten asioita pois. Helluntalaisuudessa yleensä siis ajattelu ja järjen käyttö, toisin kuin Jehovan todistajissa, niin nähdään niin kuin kokonaan siis ajattelu vähän semmoisena kyseenalaisena, että täytyy olla tämmöinen mystinen henkikokemus ja hurmoskokemus, että se on niin se he-juttu ja kaikki ajattelu on sitten jotain typerää kuollutta kirjainta ja teologiaa. Niin tämmöisillä ajatuksilla nyt sitten suututin salohelluntaiseurakuntalaiset tällä kertaa. Pahoittelut siitä, mutta mun mielestä tuossa ajatuksessa on perää. Ja jos et usko siis sitä, että teologia helluntalaisuudessa tyrmätään, niin katso toi video, mistä toi äskeinen Salon klippi oli. Ja kuuntele, mitä toi äijä puhuu siinä, sama tyyppi tuosta, oliko se nyt Luukkaan 9. luku vai mikä, kun on tietty, ja muutaman kymmenen ihmisen joukkoa, joka oli valikoitu erityistehtävään silloin Jeesuksen niin kuin lihan päivinä. Niin Israelissa oli 70 apostolia vai mitä niitä nyt oli niin käsketty tekemään sitä sun tätä ja myös parantamaan sairaita, niin tämä ukkeli vetää siitä sitten sen johtopäätöksen, että meidänkin nykyään kuuluisi parantaa sairaita ja se on ihan täyttä tuubaa, näin ei meitä missään kohdassa käsketä Raamatus tekemään. Jos et usko, niin lue koko se Luukkaan luku, mihin toi tyyppi siinä puheessaan, mitä ei siis tuossa klipillä ollut, mutta koko puheessa, niin se viittasi ja käytä järkeäs. Vai onko järjen käyttö vaan kuollutta kirjainta ja pelkkää tyhjää opetusta? Mieti sit sitä, kun luet, että mitä kaikkia muitakin erikoisia vaatimuksia sille erikoiselle porukalle siinä Luukkaan luvussa annetaan, että miksi et sä sit poimi niitä erikoisia vaatimuksiakin vaan yhden sanan vaan, että parantakaa, ja luulet, että se koskee nykyaikaa. Mä en saa enää tästä itsekään enää mitään selvää varmaan, että mistä tämä ajatus lähti ja mihin se on menossa, mutta julkaisenpahan YouTubeen sen silti. Moi moi!